meidän luokka, niin se oli kyllä tosi hieno. Siinä on monta eri persoonaa, mahtu porukkaa, mukaan lukien minä. Minä olen ruotsalaisen Henri, alun pitäen Pohjois-Karjalan poikia, nykyään kuopiolainen. No, minun nimeni on Elisa Vilman. No, Laitisen Juha on minä 46 vuotta. No, minä olen Miika Iskanius ja Nilsestä on lähtöisin ja asun Meilomäessä nykyään. Minun nimi on Jari Räsänen. Minä olen Jääskiläisen Joona, 23-vuotias, tämmöinen jantteri Raatalammi. Olin työttömänä silloin loppuvuodesta ja radiossa kuulin tässä koulutuksessa ja päätin hakea tähän. Ja minulla on ennestään taksinkuljettajan kokemusta työelämästä. No, mulla oli semmoinen tausta, että mä olin käynyt tuossa maanrakennuskoulun ja sitten oli ollut parisen vuotta tuolla Jerään Siinijärvellä kiviautokuljettajana, koneen kuljettajana. Aikaisemmin on noin 15 vuoden ajan ajanut jakeluautoa kuorma-autotehtävissä. Lähinnä tuolla taksimaailmassa olin 28 vuotta ja sitä ennen vähän aikaa ajelin pyöräkonetta ja rukkia ja kuorma-autokin kerkesi ajoa vähän aikaa. Tulin koulutukseen pääajo-oikeudella. Hyvin on kyllä viihtynyt koulutuksessa. Koulutus on ollut ripeä tahtista. Joo, me tosiaan saatiin niinku tietokonetta ja simulaattoria ja tämmöistä kotiin, kun Rautalammille nyt on vähän reilu 70 kilometriä. Se oli oikeastaan tosi hyvä juttu, niin ei tarvinnut sitten joka päivä tulla niinku tänne Kuopioon ajamaan pariksi tunniksi simulaattoria, kun pystyi kotona vaan antamaan tietokoneen soida. Koulutus on ollut minun mielestä niin erittäin hyvin räätälöity ja niinku just sitä, mitä läksin hakemaan. Ja ennen kaikkea nopeassa aikataulussa. Eli 3 kuukautta koulutusta, teoriaa ja suoritettiin siinä ajassa ajokortit ja muut pätevyydet ja sen jälkeen työharjoittelua. Ja nyt ollaan sitten jo niin kuin palkkatöissä. Kuopion liikenteellä työssä oppiminen on järjestetty hyvin. Ja kunhan itsenäinen työskentely onnistuu, niin se muuttuu palkalliseksi ja se on todella hyvä asia. On niin kuin kattava paketti ja ollut mukavatakin, mutta ollut niin kuin sitten myös huvia ja viihettä. On niin kuin käyty tutustumassa Helsinkiin ja käyty makkaranpaistossa porukalla ja niin kuin vähän ryhmäydytty sille yhdessä. Henkilökunta ja sun muu on ottanut kyllä tosi hyvin vastaan ja aina tuntuu, että voi kysyä kyllä kaikkea, että aina saa kyllä vastauksen siihen ja ovat tosi kyllä mukavia olleet. Että nyt ihan saa palkkaakin tästä ja on kaikkia vaikeita tilanteita ollut, mutta niissä on pärjännyt. No, tulevaisuuden näkyy, että tätä ei ainakaan vielä ole kyllä kerennyt millään muotoa urautua vai miten se nyt sanoisikaan, että annettu tehdä kaiken näköistä. Tänne Kuopion liikenteelle, jos haluaa niin kuin hakeutua koulutuksessa ja jatkossakin, niin suosittelen semmoista avointa mieltä ja haluaa ja kykyä oppia uusia asioita. Sillä pärjää kyllä pitkälle.